Tervehdys ihmiset. Oikein hyvää maaliskuuta. Täällä on nyt ollut pari päivää niin lämmintä, että voi kävellä ulkona niin ihan ilman hattua ja hanskoja, mikä on tosi kivaa. Mä inhoan hattuja. Oikeasti mikään hattu ei tunnu niin sopivan mulle oikein kunnolla. Mä lähdin tänään ulkoiluttamaan mun korkokenkiä ekan kerran todella pitkään aikaan. Mä huomaan, että toi balettitreeni, mitä mä oon tehnyt viime aikoina, niin se on todella paljon vahvistanut mun nilkkaa. Ja nyt on koroilla käveleminen huomattavasti helpompaa kuin aiemmin. Mutta toi mun hame on yhä telakalla, koska mä oon laihtunut viime aikoina aika paljon. Niin mun hameet roikkuu päällä, mikä aiheuttaa sen, että niiden helma niin laahaa maassa ja mun pitäisi kaventaa ne ja mä en oo vaan jaksanut. Joten nyt mä oon sitten ollut ihan vaan housuissa tosi paljon nyt tässä viime aikoina, varsinkin nyt kun on tällaista kuraa koko maa täys, niin ei viitti maassa laahaavan hameen kanssa mennä kuraan käppäilemään. Mutta joo. Tänään mä haluan keskustella siitä, kun yksi varmaan kaikkein yleisimmistä väitteistä, mihin mä törmään nettikeskusteluissa, siis kun seuraan semmoista keskustelua, missä ihmiset puhuu minusta tai detransitiosta tai kun ihmiset niin kuin mainitsee mut, niin yksi kaikkein yleisimmistä jutuista, mitä ihmiset sanoo, on se, että mä valehtelin transtutkimuksissa. Ja nyt mä sitten kehtaan täällä YouTubessa ja blogissa niin kitistä siitä, että kun sain diagnoosin valheellisilla perusteilla, että ihan itseäni mun pitäisi vaan tässä nyt syyttää. Ja tää on todella loukkaavaa tämmönen keskustelu, koska mä en valehdellut tutkimuksissa kertaakaan. Ja silloin kun sä väität, että mä valehtelin siellä ja mä sain niinku diagnoosin valheellisilla perusteilla, niin silloin sä niinku sivuutat kokonaan sen mun pointin. Mun koko pointin, mitä mä oon yrittänyt täällä sanoa. Ja sä myöskin sivuutat kokonaan sen, että mikä oli mun kohdalla nyt tää koko tragedia liittyen tähän transasiaan. Joten puhutaanpa siitä nyt tällä videolla. Eli tosiaan siis mä en valehdellut tutkimuksissa. Mä en valehdellut siellä yhtäkään kertaa yhtään mistään, vaan kaikki, mitä mä siellä kerroin, oli täysin vilpitöntä ja mä puhuin niin kuin vilpittömästi omista kokemuksistani liittyen nyt mun sukupuolikokemukseen. Ja nyt huomatkaa se, että hitto, täällä on nyt tosi paljon vettä maassa. Mä oon jossain tällaisessa puistossa. Niin huomatkaa nyt se, että tää tämmönen tutkimuksissa valehtelu, niin se yleistyi vasta sen jälkeen, kun mä olin itse jo saanut diagnoosin ja aloittanut transhoidot. Et siihen aikaan, kun minä oon aktiivisesti käyttänyt transfoorumeita ja ollut myöskin niin kuin transihmisten tukiryhmässä, niin siihen aikaan ei ollut olemassa tätä tällaista tutkimuksissa valehtelukulttuuria, mitä niin kuin mistä niin kuin nykyään on, tai mikä on nykyään ollut paljon esillä. Eli mä oon lukenut siis monta sellaista nettikeskustelua, missä niin kuin viitataan siihen, että niin kuin nykyään noissa netin transporukoissa jaellaan tyylin vinkkejä ja neuvoja, että mitä sun kannattaa sanoa transtutkimuksissa, jotta sä saisit sen diagnoosin mahdollisimman helposti, mitä niin kuin kannattaisi välttää, tai että mitä niin kuin asioita ei kannata sanoa. Ja mä oon myös keskustellut usean sellaisen ihmisen kanssa, jotka sanoo, että he itse luki näitä keskusteluja ja sitten otti sieltä neuvoja. Ja myöskin käytti niitä neuvoja sit niissä omissa transtutkimuksissaan. Mutta mä en itse ole koskaan lukenut tällaista keskustelua. En koskaan. Silloin kun mä itse luin transfoorumeita, niin siellä ei ollut tällaista keskustelua. Kertaakaan. Ja siinä kohtaa, kun tää koko transkene muuttui, siis koko transkene siis ihan oikeasti muuttui yhdessä kohtaa,
hyvin toisenlaiseksi kuin mitä se oli vielä mun aikaan, niin siinä kohtaa, kun tää tämmönen skenen muuttuminen tapahtui, niin siinä kohtaa mä olin itse jo niin kun, saanut diagnoosin, aloittanut hoidot ja lakannut käyttämästä foorumeita, koska niin kun foorumeista tuli mulle siinä kohtaa tarpeettomia. Mun ei enää tarvinnut velloa siellä niissä asioissa, koska mä olin saanut sen, mitä mä niin kun lähdin hakemaankin, eli sen diagnoosin. Eli mä en niin kun tarvinnut enää vertaistukea siinä kohtaa, koska mä menin elämässä eteenpäin. Ja sitten tää tämmönen omituinen, tai niinku tää skenen muuttuminen toisenlaiseksi ja sitten nämä tämmöset tutkimuksessa valehtelujutut ja ylipäätään tää tämmönen niinku transpolin voimakas kritisointi, mitä nyt niinku transaktivistit on harrastanut jo monta vuotta, niin tää tuli vasta mun ajan jälkeen. Eli siihen aikaan, kun mä oon niitä foorumeita käyttänyt, niin siellä ei ollut olemassa tätä tällaista niin kuin transpolin voimakasta vastustamista tai kritisointia, mikä nyt on ollut pinnalla jo pitkään. Vaan päinvastoin siellä porukat nimenomaan oli sitä mieltä, että niin kuin ne tutkimukset on olemassa syystä. Ja siellä niin kuin suhtauduttiin voimakkaan, niin kuin, voimakkaan skeptisesti sellaisiin ihmisiin, ketkä tyyliin halusi hankkia noita niin kuin laittomia hormoneja, eli siis niin kuin, että he ei hanki niitä hormoneja ton lääkärin reseptin kautta, johon siis tarvitaan se diagnoosi ja tutkimukset, eli niin kuin tämmöisiin ihmisiin, ketkä niin kuin rupesi hankkimaan jotain omaa teitä hormoneja, niin niihin suhtauduttiin niin kuin todella skeptisesti ja niille sanottiin, että hei, et älä leiki terveydellesi, että niin kuin ne tutkimukset on ihan oikeasti olemassa, että niin kuin mene niihin, että se on vaan sun oma etu, kun sä menet niihin. Eli tämä oli se ilmapiiri silloin, kun minä olin transtutkimuksissa tai niin kuin hakeutumassa niihin. Mulle ei tullut edes mieleen valehdella siellä tutkimuksissa ja tää on totuus. Mulla ei käynyt edes mielessä valehdella siellä ja mä en valehdellut. Ja nyt se, mikä on se mun tragedia tässä hommassa, on se, että mulla oli siis ihan oikeesti ongelmia, joista mä oon täällä kanavalla puhunut. Mä oon siis puhunut siitä, että mulla on siis ollut jo pitkään tosi paha dissosiaatio. Mulla on todennäköisesti diagnosoimaton PTSD, eli siis posttraumaattinen stressioireyhtymä. Ja mulla on todennäköisesti myös diagnosoimaton Asperger. Ja mä oon aivan sata varma, että nämä asiat jollakin tapaa näkyi musta siihen aikaan, kun mä olin siellä transtutkimuksissa, mutta mä en itse silloin ymmärtänyt näistä mitään. Mä en tiennyt niinku mitään näistä asioista, mitä mä oon nytten täällä kanavalla nostanut esiin, tai ylipäätään mä en ymmärtänyt mitään niistä asioista, joita mä ymmärrän nyt. Mä en tiennyt, että on olemassa joku semmonen niinku asia kuin dissosiaatio. Mä olin itse epäillyt Aspergeria itselläni, mutta mä olin hylännyt sen. Mä niin kuin siis tietoisesti hylkäsin nuorempana ajatuksen siitä, että mulla voisi olla Asperger. Mä päätin, että mä en niin kuin suostu tarttumaan siihen selitykseen, että mulla olisi Asperger, vaan mä tarrauduin sitten tähän transsukupuolisuuteen. Ja no, te tiedätte, mitä siinä sitten kävi. Mutta niin kuin pointti nyt siis on se, että mulla oli ihan oikeesti pahoja ongelmia elämässä. Ja joo, siis yksi juttu, mistä mä oon kanssa aika varma, että mulla siis oli mielestäni rajatilapersoonan oireita, eli siis epävakaan persoonallisuuden oireita. Mutta nyt kun mä jälkeenpäin mietin, niin ne oli traumaoireilua. Mä olisin ehkä todennäköisesti voinut saada siihen aikaan epävakaan persoonan ton diagnoosin, jos mä olisin mennyt tai niin kuin hakeutunut joihinkin toisenlaisiin tutkimuksiin. Ja tämä näkyi musta, niin kuin nyt niin kuin jälkeenpäin reflektoiden, niin tämä kaikki oirehdinta, dissoja, rajatilapersoona ja PTSD ja tällaiset, niin ne näkyi musta siihen aikaan ihan sata varmasti. Mä en usko hetkeäkään, etteikö ne olisi näkynyt, mutta ne transpolin lääkärit ei huomannut niitä. Ne ei reagoinut niihin eikä ne diagnosoinut niitä. Mulla siis ei ole diagnoosia mistään näistä asioista, siis virallista diagnoosia. Mutta se oireilu oli oikeasti siis niin kuin mun elämää vahvasti haittaavaa. Ja nyt sitten jälkeenpäin mä joudun sitten hakemaan hoitoa näihin asioihin, kun ne transhoidot on jo käyty läpi, eli se vahinko on jo tehty. Ja se syy, miksi ne transtutkimukset on ylipäätänsäkin olemassa, on se, että tällaisilta
tapauksilta vältyttäisiin. Ja lääkärit Transpolilla ei, ne niin kuin epäonnistui tunnistamaan musta näitä asioita, joihin mä nyt joudun hakemaan niin kuin jälkeenpäin hoitoa. Ja heidän olisi pitänyt, koska sen takia lääkärit on olemassa, että ne osaa tunnistaa psykiatrisista potilaista ne häiriöt, joista potilaat kärsii, tai ainakin osaa epäillä niitä, ja sitten sen jälkeen lähettää potilaat niin kuin jatkotutkimuksiin ja sitten asianmukaisen hoitoon. Mutta tätä ei mun kohdalla tapahtunut. Mun ei olisi koskaan pitänyt saada transdiagnoosia, mutta mä en valehdellut siellä. Mä puhuin täysin vilpittömästi mun kokemuksista ja mä oon siis ihan ehdottomasti niin kuin tähänkin päivään saakka, mä olen dysforinen. Mulla on, niin kuin, jos mä niin kuin kerron, että minkälainen mun niin kuin elämäntarina on, minkälaisia sukupuolikokemuksia mulla on ja näin päin pois, niin mä asetun siihen semmoiseen perinteiseen transnarratiiviin niin kuin 100%. Mutta mun ei siitä huolimatta olisi pitänyt koskaan saada diagnoosia. Mun olisi pitänyt saada joku muu diagnoosi. Tai epäily, ja niiden olisi pitänyt lähettää mut jatkotutkimuksiin muualle Transpolilta, mutta ne ei koskaan tehneet niin. Vaan mä sain transdiagnoosin ja mä aloitin transhoidot. Ja tämä on nyt se mun tragedia. Ja tämä on se syy, minkä takia mä oon täällä netissä nyt paasaamassa näistä asioista. Koska mun kaltaisia on enemmän. Ja mä oon täysin varma, että nyt tällä hetkellä transtutkimuksiin hakeutuista nuorista varmaan valtaosalla on sama tilanne kuin mulla. Mutta nyt niin kuin heidän ongelmana tai lisäongelmana on nyt sitten tämä transgene, joka on jo itsessään ihan erilainen kuin mun aikaan. Ja mun mielestä tämänhetkinen transgene on todella epäterve. Siellä leviää todella epäterveitä ajatuksia ja ajattelumalleja ja asenteita. Ja niitä ei ollut mun aikana vielä edes olemassa. Ja silti mä oon nyt tässä tilanteessa, kun mä oon. Ja mulla on ihan erityinen ongelma kyllä nyt sellaisten ihmisten kanssa, ketkä vaan niin kuin sivuuttaa kaikki nämä pointit, mitä mä oon täällä kanavalla tai blogissa nostanut esiin, ja sanoo vaan, että no sä vaan valehtelit, kun mä en valehdellut. Ja se ongelma on juuri se, että mä en valehdellut. Ne kokemukset, mitä mulla on, liittyen mun niin kuin sukupuoleen ja mihin tahansa, ne on vilpittömiä. Mun ongelmat oli todellisia, ja kun mä kerroin niistä Polilla, niin mä olin täysin vilpitön. Ja juuri tämän takia tää on näin vakava asia, koska niin kuin kaikki nämä asiat, mistä mäkin oon kärsinyt, ne on oikeasti vakavia ongelmia, joihin oikeasti tarvii jotakin niin kuin oikeaa hoitoa, jota mä en koskaan saanut. Ja mä en oo ainoa. Ja sen takia mä puhun tästä, koska mun kaltaisia on vielä lisää. On paljon semmosia, jotka on ihan samassa tilanteessa. Ne on joko olleet tässä tilanteessa aiemmin, tai ne on tässä tilanteessa nyt, ja ne ei vaan niinku itse tajuu sitä vielä. Mullakin meni monta vuotta. Mutta te ette kuule niistä, koska ne ei uskalla puhua, tai ne ei jaksa puhua, mutta heitä on. Aiotteko te kaikille näille muillekin sanoa, että sä vaan valehtelit, oma vikas? Toi on ihan kauheeta, oikeesti. Ja niin kun, tää niin kun kertoo sen, että miten oikeesti te ette ota tätä koko asiaa millään tapaa vakavasti. Ja teidän pitäisi ottaa tämä vakavasti. Se on se, mitä mä yritän sanoa, että miten vakavista asioista tässä on kysymys. Ja ihmiset ei kuuntele, mitä mä sanon. Ja mä oon nyt tässä kohtaa varmaan hyväksynyt sen jo, että ihmiset ei kuuntele, mitä mä sanon, mutta mä puhun silti. Koska voi olla, että 5 vuoden kuluttua sitten näillä asioilla onkin niin kuin tarvetta ja painoarvoa. Ja sit mä toivon, että siinä kohtaa jollekulle on hyötyä mun YouTube-kanavasta. Ja mites sitten nämä ihmiset, ketkä ihan oikeesti menee sinne tutkimuksiin ja valehtelee? Koska näitä ihmisiä on. Mäkin tunnen siis ihan IRL yhden semmosen ihmisen, kuka on ihan myöntänyt. Hän on sanonut, että hän valehteli tutkimuksissa. Hän tietää valehdelleensa siellä ja hän myöntää sen. Ja hän sai sen diagnoosin. Mites nämä ihmiset, ketkä ihan oikeesti on valehdellut siellä tutkimuksissa?
Ja miksei ne lääkärit tunnista sitä? Koska kyllä nyt niin kuin psykiatrian ammattilaisen pitäisi osata tunnistaa tämmönen käytös. Mutta ne ei tunnista, vaan ne antaa niitä diagnooseja sellaisille ihmisille, jotka valehtelee siellä. Ja tää on oikeasti niinku ongelma. Siis mitä ne tekee siellä polilla? Miten on mahdollista, että psykiatrian erikoispoliklinikka ei tunnista niinku valehtelevia potilaita? Ja vastaavasti sama poliklinikka ei tunnista semmosia potilaita, keillä on niinku joku toinen mielenterveysongelma, niin kuin minulla oli kautta on. Mites nämä ihmiset, ketkä nyt ihan oikeasti menee sinne tutkimuksiin valehtelemaan? Ootteko te heistä yhtään huolissani? Koska minä oon. Et niin kuin tämmöiset ihmiset joskus 5-10 vuoden kuluttua, missäs he on? Miltäs heistä tuntuu? Mites heihin sitten maailma suhtautuu siinä kohtaa? Että tässä on semmoisia asioita, joita niin kuin itse kunkin kannattaisi miettiä pienen päänsä sisälle. Hyvää päivän jatkoa kaikille.